kesälomalla, no on eläkeläisilläkin kesäloma, kirjoittaminen tuntuu joskus vähän työläältä, niin otettiinpa sitten tähän tämmöinen videoblogi, sekä sanotaan vlogiksi. Kesä on opettajalle tosi tärkeä, ei vain siksi, että työ on niin hirveän raskasta ja tarvii pitkän kesäloman, vaan no, totta kai se on raskasta ja vaativaa, mutta omalla pitkällä uralla mä ajattelin, että tärkeää oli siinä, että voi irrottautua niistä rutiineista, joiden vanki sitten kuitenkin on. Kesäkuu, se on aina hienointa aikaa, silloin pystyy uudistumaan, ajattelee ihan muuta. Sitten alkaa ajatukset vähän kääntyä sinne koulupuolelle. Mutta hypätään nyt jo siihen, kun koulu on alkanut oikeasti. Niin omia parhaita oivalluksia, jonka nyt tässä jaan, oli se, että mä huomasin, kun koulu alkoi, että 2 tai korkeintaan 3 päivää katsoi monta asiaa uusin silmin. Ja hyödyntääkseni sitä mä otin käyttöön tämmöiset välineet. Laitoin taskuuni kynän ja muistilehtiön. Ja sitten kun aina siinä 2 ekan päivän aikana tapahtui välillä niin, että mä huomasin, että mä teen jotain turhaa tai vähän niin kuin älytöntä. Mä kirjoitin sen muistiin ja sitten mietin vielä, että voisinko mä tehdä jotenkin muulla tavalla sitä asiaa. Ja se on niin kuin semmoinen loman jälkeinen olotila, että tulee niin kuin vähän niin kuin uuteen työpaikkaan tai uuteen töihin vähäksi aikaa, että näkee virkistyneen silmin. Yksi parhaita oivalluksia, jonka olen kyllä ennenkin jakanut, oli se, että kun menin tietokoneluokkaan siihen aikaan, niitä vielä oli, niin mua aina harmitti, kun oppilaat ei kuunnellut mun ohjeita siellä tietokoneluokassa, noin innoissa halusi näpätä nyt koneita. Sitten mä kirjoitin tämän asian muistiin, että miksi mä teen näin, kun mä olin tietokoneluokassa, ja tajusin, kun mä mietin, että mähän voin antaa ne ohjeet etukäteen omassa luokassa tai viimeistään siinä ovella, tai sitten lappulla käteen, ettei mun tarvi siellä alkaa huutelemaan. Ja tietokoneluokassa oli tosi paljon kivempaa sen jälkeen. Paljon muitakin pikkujuttuja sitä huomassa, niistä pienistä jutuista tulee kuitenkin sitä arjen kevennystä. Toinen hyvä tapa tietysti oli se, että olisi työparita aikuinen, joka seuraisi vieressä päivän mittaan ja kysyisi, että hei, miksi sä teet noin? Mutta tämä on tämä lomafunktio, musta tämmöinen kahden lainen, että jos kysytään, mihin tarvii pitkää kesälomaa, kaikki muutkin varmaan tarttis. Niin se on se, että irrottautuu siitä työstä riittävästi, saa tilaa uusille ajatuksille. Kesäkuun voisi olla hyvä aikaa lukea alan artikkeleita tai niin kuin jotain ihan muutakin, mutta niin kuin hankkia uutta tietoa ja veivata sitä päähän. Ja sitten kun koulu alkaa, niin sitten katsella uusin silmin sitä omaa työtään vähän aikaa. Sitten se arkirutiini imasee ja se kyky nähdä omaa toimintaansa jotenkin korjaavasti, niin se ei ole kyllä siinä, se työ on niin intensiivistä, että se ei ole kyllä aina mun mielestä mahdollista sitten enää, kun työ on alkanut. Näin, kun nyt kesä viimeinkin on alkanut, niin tämmöisiä ajatuksia syntyi tältä vanhalta opelta.